Morjesta taas. Huomaatteko? Miksusoft lukee siinä näistä kohta, mutta onkohan tuosta koronaviruksesta jauhettu jo ihan liikaakin, mutta täytyy sen verran sanoa, että ihmiset on ruvennut hamstraamaan noita tavaroita. Ainakin mitä? Vessapaperia ja sitäkin leipää ja ruokapuolta. Hamstrannetaan vaan hirveästi, niin mitähän ne on kuvitellut oikein? Mitä ne on kuvitellut hyötyvänsä siitä? Kyllähän se on totuus, että sitä hamstraamisesta on ollut enemmän haittaa kuin hyötyä. Sitten kellekään mitään hyötyä. No ehkä ne, jotka nyt niitä hamstraa, niin siellä kotona on sitten enemmän sitä vessapaperia, mutta ei se nyt lopu kaupasta tai mikään leivä tai ruokakaan, niin kuin, tai tästä maailmasta. Kaupasta se on loppunut hetkeksi, kun on hamstraaminen, niin sitten ei ollut mitään muuta kuin haittaa sitä hamstraamisesta. Eli aivan järjetöntä touhua. Se koronavirus näyttää nyt kyllä leviävän toki, mutta tuommoinen hamstraaminen, niin siitä on ollut vaan haittaa. Ei mitään hyötyä. Mä oon ajatellut, että se voi ihan niin tarttua vaikka meikäläisen, ihan keneen tahansa se voi tarttua se koronavirus. Ei pientä epäilystäkään sitä, etteikö se voisi tarttua. Voi hyvinkin tarttua, mutta mitäpä sitä sen kummemmin jännittää. Tarttuu jos tarttuu. Sitten sairastella. Kouluja ei ole onneksi vielä laitettu kiinni ja toivottavasti ei laitetakaan tai ei jouduta sellaiseen tilanteeseen, että koulutkin pitäisi sulkea. Saa nähdä. Mutta sitten mennään näihin vaatteisiin. Tilasin nimittäin taas vaatteita. Tai tilasin taas, voisin sanoa, että tilasin edelliset työvaatteet, kun kävin ostamassa, niin nehän kävin paikan päällä ostamassa, mutta nyt tilasin. Ja se on tietysti aina vähän hankala, kun ei pääse kokeilemaan niitä ennen tilaamista. Ja varsinkin sitten, kun siihen tulee joku painotus, niin palauttaminen ei sitten kyllä onnistu, mutta tilasin, kun omat kokoni suurin piirtein kuitenkin tiedä. Tämmöistä kaupasta kuin työvaatemyynti.fi verkkokaupasta tilasin yrityksen piikkiin työvaatteita. Vähän näyttää langanpätkiä tuolla. No niitä voi olla paketista repästyissä vaatteissa vähän langanpätkiäkin. Tilasin tosiaan vaatteita. Mulla on tässä päällä tää T-paita ja housut. Housut. Katsotaanpa miltä ne näyttää. Vähän tuosta kauempaa kuvaa. Joko mahtuu kuvaan? No melkein. Tämmönen tumma T-paita, tämmöset keltaiset neonkeltaiset raidat siellä ja painotus Miksusoft logolla. Se oli ihan PTF-tiedosto. Tuo kuva, minkä sinne lähetin, ja se on tuohon sitten painettu tuo teksti. Voi ottaa sitä kohta lähikuvaakin. Housut tämmöiset mustat, kevyet, ohuet. Erittäin mukava oloiset vaatteet kyllä. Näitähän voi käyttää kyllä muutenkin kuin noissa firman hommissa sitten. On hyvän tuntuiset. Vyö on vanha. Sukat on vanhat. Onko reikiä? Ei pahasti. Jos nämä housut ja T-paita, niin on kyllä mukava olosta. Siinä on painatuksesta vähän lähikuvaa. Sitten tilasin sieltä tämmöiset shortsit. Vähän niin kuin kesän varustusta nämä kesää ajatellen jo. Nämä on pikkasen tämmöistä venyvää. Tai tuntua, niin kyllä vähän jotenkin venyvää on tämä kangas tässä. Nämäkin on oikein passelit, on kokeillut. Ja alkaa hyvät shortsit. Sitten tämmönen työtakki, ohkanen. Ei mikään pakkaskelien ulkotakki, mutta tämmönen ohkanen. Koko 5-2, vetästäpäs päälle. Näin. Tässäkin on tuo painatus. Toisella puolella on tässä. Ei sillä väli. Housuihin en ottanut tuota painatusta.
Ihan mukava takki. Ja sitten vastaavanlaiset housut. Takkiin sopivat työhousut. Nämäkin on oikein mukavat. Tämmöiset ohkaset työhousut. Kyllä näillä kelpaa keikolla käy. Sitten sieltä tuli vielä lisäksi tämmönen pipo. Ihan tämmöisenä tilaajalahjana. Tätä en ollut niinku varsinaisesti tilannut. Eikä sitä mitään maksuakaan peritty. Pipo. No, ei nyt sitä pidä täällä sisällä päässä. Tänään sitten makso. Työvaatemyynti.fi. Tosiaankin niin työtakki Priha 4035 ammattikäyttöön, musta harmaa. Vuoriton kesämalli, niin tää oli ihan pienessä alennuksessa 37,25 hintaa. Näillä housuilla sitten työhousu Priha harmaa musta 4036 37,25 nekin. Sama hinta niin kuin tuo takki. Sitten nämä shortsit. Priha stretch. Joo, kyllä nämä on tämmöistä venyvää kangasta. Reisitasku shortsit 4356 niin 49,90. Nämä oli vähän arvokkaammin. Ja sitten tämä paita, tekninen pikee paita Priha 4095 niin 17,90 ja sitten nämä housut Southwest Eastern miesten malli 913 niin 44,90. Sitten painatus oli 3,90 kappale, niitä kun tuli kaksi, niin se oli 7,90 ja toimituskulut 5,90, eli kuluja tuli yhteensä 200,90 €. Laittelen linkkiä tuonne videon alle näihin nimenomaisiin kappaleisiin, mitä minä tilasin. Niin, on kyllä hyvän tuntuisia työvaatteita, voin suositella ehdottomasti tätä firmaa. Painotuskin on oikein laadukkaan oloinen. Ehkä se olisi vähän isommalla saanut olla, mutta toisaalta eipä se nyt mahukkaan tämmöinen teksti, niin tähän kovin pitkään, vaan tila loppuu kesken. Mutta ihan hyvä näin. Voin suositella kyllä ainakin tämän ensimmäisen kokemuksen perusteella työvaatemyynti.fi.